videolla me avataan luukku 8. Ai vitsi mun jalka. Siis, no, mä oon unohtanut tehdä ykkösestä nyt tämän kasvin, koska mä oon hyvä kokonaan. Mä avasin myös toisen loukun, koska mä en jaksa mennä toi ylös avaamaan sitä. Tämmönen. Otan teipin pois. Noin. Ja sitten tämmönen hand cream strawberry mansikka käsirasva. Tää on siis tämmönen, niin kuin mä aluksi luulin tätä poskipunaksi. Mistä mua make-upin poskipunat, koska ne on tämmösiä. Ja joo, otetaan onko siellä lisää. Joo. Sitten tämmönen tuli siitä taas tämmönen. Sitten mulla on vielä tämmönen kalenteri. Tämmönen kuvakalenteri myös, koska no, mä haluaisin ottaa tämmönen. Tää tulee aina joka vuosi. Tommonen. Tuolla on kysymys. Miten tulppainen nimitti apulankaa leikkimisessaan? Joo. Sitten mä varmaan sen takia otin tämän kalenterin, koska ihan mun veljen kiusaaksi, ettei se saa. Nyt sillä on 2 kalastuskalenteria Playplaster, mutta tämmöset tuli tänään. Otetaan huomisen luukku sitten.